Silja tässä Templateilta, moi! Tällä videolla kerron, miten pääset lisäämään ja muokkaamaan tekstiä. Eli kun haluat muokata tekstiä, painat tästä T-ikonista täällä. Aukeaa tällainen näkymä. Meillä on tässä pohjassa kolme ruutua, joten ne näkyvät täällä. 1, 2, 3. Jokaisessa ruudussa on kaksi tekstikenttää, ensimmäinen ja toinen. Ja ensimmäinen tekstikenttä tulee asemoitumaan tähän ylös ja toinen alas. Fontin pystyt vaihtamaan tekstikenttäkohtaisesti tästä valikosta. Tänne tulee olemaan aina teille määritellyt fontit sitten olemaan tässä valikossa. Eli voin valita tuohon vaikka lightin ja sitten tänne vaikka boldin. Kirjoita haluamasi tekstikenttään näin. Pystyt skaalaamaan tekstiä pienemmäksi valitsemalla skaalausvalikon. Täältä pystyy laittamaan vähän pienemmäksi, vaikkapa näin. Näin. Jos haluat tekstin pois, poista teksti kokonaan, niin se lähtee pois. Sitten kun haluat muokata seuraavan ruudun tekstiä, valitse täältä seuraava ruutu. Ruutu on identtinen, eli samat säännöt pätevät täällä. Näin. Seuraavaksi kerron videolla kuvan muokkauksesta.